Kuule, miten sä oikein jaksat käydä lenkillä, kun oot noin timmissä kunnossa? Missä lenkilläkö? Mä juoksen pallon perässä tuolla Höntsy Oyn vuoroilla. Mitä siellä sitten pelataan? Kuule, ihan mitä vaan. Meinaa valikoimaa löytyy. Tuu sääkin. Eka kerta on ilmanen. Kato netistä. Hontsy.fi. Oi kun hyvä syöttö! Ei. Ai, kun oli eilen taas hyvät sählyhöntsyt. Missä sä oikein käyt pelaa? Höntsy Oy vuoroilla. Tuu sääkin. Eka kerta on ilmanen. www.hontsy.fi. Hontsy.fi. Hontsy.fi. Haluaisitko pelata vaikka sählyä, lentopalloa tai futsaalia? Höntsyn vuoroilla pääset varmasti pelaamaan ja eka kerta on ilmainen. Katso www.hontsy.fi. Hitsi, että oli muuten hyvät jalishöntsyt eilen. Tänään ajattelin mennä sählyä pelaamaan. Miten monessa joukkueessa saa oikein pelaa? Mä missään joukkueessa pelaa kuin Höntsy Oyn vuoroilla. Siellä pääsee pelaamaan melkein mitä vaan. Tuu sääkin. Eka kerta on ilmanen. Katon netistä. Hontsy.fi. Ja Hontsy.fi. Hontsy.fi.